Lahden visuaalisten taiteiden museo Malva on Lahdessa toimiva museo, jossa esitetään taidetta, julisteita ja muotoilua. Ekokollektiven Ahto on Malvassa Valogalleriassa sijaitseva vuorovaikutteinen ja moniaistillinen teos, joka kutsuu meidän museokävijän hiljentymään teoksen ääreen, jossa sekä äänimaisema että kuva vuorovaikuttaa tämän kävijän kanssa. Ja Ahton voi kokea sekä yksin että yhdessä muiden museovieraiden kanssa. Ahto-teos sijaitsee siis Malvan Valogalleriassa, joka jo tilana on tosi ainutlaatuinen. Se on noin 16 metriä korkea ja 23 metriä pitkä, reilu 5 metriä leveä tila. Epsonin projektoreilla projisoidaan tämä koko kuva tässä tilassa olevalle isolle seinälle, ja sillä on tietenkin iso merkitys niiden visuaalien esittämiselle siinä tilassa. Ja näiden 7 projektorin lisäksi muutenkin siinä teoksessa on paljon teknologiaa. Siinä on liikkeentunnistusta ja tekoälyä, simulaatioalgoritmia. Me ollaan saatu tehtyä semmoinen hyvä tekninen ratkaisu, mitä nämä projektorit myös osaltaan tukee. Silloin kun Ahto-teosta suunniteltiin ja rakennettiin Ekokollektiven toimesta, niin silloin he testaili eri projektoreita ja silloin päädyttiin tähän Epsonin projektorimalliin sen takia, että se toimii sen taiteellisen sisällön kanssa hyvin, mutta myös sen takia, että Malvassa haluttiin, että siinä tilassa on hyvä toimiva malli, jota me voidaan käyttää myös muuhun tarkoitukseen.